Mä puuttuisin eniten siihen, että meidän pitäisi peruskoulusta saada selkeästi enemmän sellainen, että siellä pärjää myös sellaiset, varsinkin pojat, jotka eivät ole niin akateemisesti orientoituneita. Kyllä mä oon itse nähnyt tällaisia aika hyviäkin onnistumistarinoita, mutta se vaatii vaan selkeästi enemmän kiinnostusta niitä bukseja kohtaan. Niitä ei auta piiskaaminen, ruoskiminen mihinkään asiaan eteenpäin, ne vaatii tukea. Suomen peruskoulu on ihan äärimmäisen akateemisuuteen perustuva. Se on ihan puhtaasti, siellä ei paljon kädentaitoja arvosteta. Ja kyllähän se on selkeästi se, että Suomen peruskoulu tähtää lukioon ja lukio tähtää humanistisiin yliopistoihin. Sitten on tarkoitus siellä suorittaa sitten tohtorin tutkinto ja päätyä tohtoritutkijaksi. Ja kaikki muut on sitten jotain tällaista niin kuin epäkelpoja dropoutteja. Ja valitettavasti meillä on paljon sellaisia, joilla on vaikeuksia kirjoittaa yhtenäistä lausetta. Meidän pitäisi löytää selkeästi enemmän reittejä, millä voi selvitä sen kunnialla läpi myös niin, että ei ole niin todella kiinnostunut näistä akateemisista aineista.